No niin. Tervetuloa uuteen Lauri Skaragen YouTube-videoon. Tämän videon aiheena on esitellä uusi käyttöauto, joka on pihalla. Kertoa miksi ei ole tullut videoita hetken ja sitten katsoa harrastevolvon tilannekatsaus. Mutta aloitetaan siitä, että miksi ei ole videoita tullut hetkeen. Mä oon ollut ulkomailla töissä. En ole ollut Suomessa paljon ja sen aikaan mä oon ollut Suomessa, niin ei kerran tehdä mitään. Ja sit jos mä oon ollut kuukauden pois Suomesta ja tullut viikonlopuksi Suomeen, niin sit mä oon yrittänyt vaan tehdä enkä ole keskittynyt siihen kuvaamiseen. Mut käydään kohta läpi, että mitä kaikkea tuohon autoon on tehty. Sitten uuden auton esittely. Siellä on hieno. Tadaa! Push! Elikkä siis se harmaa kanttivalvo, mikä mulla oli se 940, sen mä myin. Tilalle tuli tämmönen mun muihin Volvoihin verrattuna jopa uuden karhea V70 turbodiesel. Sitä pitää nostaa samaan aikaan. Ei pidäkään. D5252T-moottorilla oleva V70 ajettu vaan 560 tonnia. Siellä on BC-alustaa ja sit siellä on kaikkea kivaa. Tää maksoi tästä autosta 650 €. Shoutoutit kaverilleni Markukselle tämän myymisestä. Sitten mä ostin siihen nuorisokulttuuriin sopivat hip-hop-tyyliset vanteet. Sanotaan myös Ocean MK18 vanteeksi. Vähän täällä on ahtaat tunnelmat, mutta minulla on vähän ollut sellainen ajatus, kyllä ne tilaajat tekee itsellensä ja oppii olemaan siellä. Mutta sähkösäädöillä olevat nahkalauteet, lasikattoluukku, sähköikkunat joka nurkassa, sähköpeilit, OEM-navi. Se ei toimi, mutta se on siinä kuitenkin. Jalopuuratti. On jalomuoviratti. On vitun jaloa muovia. Vähän työvahkeita ja tähän olisi tarkoitus jonkun sortin hifi-buildia rakentaa jossain kohtaa. Voitte kommentoida, kiinnostaako siitä videota. Mutta täällä nyt sitten käyttistellään. Voidaan antaa pientä ääninäytettä. Oletko mä? Toimii ja se oli semmonen. Tällaisella minä nyt käyttistelen sitten tämän kesän tai siihen asti, että mua alkaa vituttaa mä myyn tän. Tähän on sisällä vähän uutta hovipahvia. Tai uutta mut vitun vanhaa ja paskaa. Tällaiset pitäisi asennella jossain kohtaa, että tuohon tulee vielä diskanttia. Sitten mä kävin hakemassa tänään vähän sutivanteita kesää varten. Mitäs SGS:lle kuuluu? Kuten näette, se on pyörillään. Siellä on nytten hydrat semislikseillä. Sitten siellä on, jaksatko kuvaa tonne alle? Otas miesen kameraan. Joo. Sitten siellä on ei se näy mitään. Siellä on vahvistettu kolmiotuki. Kaikki puslot on uretaania.
maalattu taka-akseli ja vähän noita tukivarsioita. Sieltä puuttuu enää Panhardi ja vakaajat. Sitten etupää on, yläpäät pitää vaihtaa, mutta muuten valmis. Sitten täällä on meidän päämekaanikko sähkösarjalle tehnyt jotain. Tossa meni ennen semmonen noin paksu nippu johtoa ja nyt siinä menee ton verran. Siis sieltä tietessäkiltinen piuhaa pois. Niin. Nyt sinne ehkä mahtuu jotain Ecumasterin johtoja laittamaan kaveriksi. Niin. Jos ootte videoita seurannut, niin tähän on tosiaan tulossa Ecumaster Emu Black moottorin ohjaukseksi, niin sille tehdään kokonaan oma johtosarja. Mitäs tuohon muuta? Tämmösen mä ostin. Tätä pääsee sitten näkemään muissa videoissa, kun ruvetaan tekemään ahtoputkia ja meidän alumiinihitsari. Missä se näytekappale nyt menee? Paljonko tästä maksetaan tunnilta? Liian vähän. Tällaista saumaa saa 13 eurolla. Tarjous tulee. Voin tehdä samanlaisen ja 30 tunnilta. Joo. Eli sitten meillä on nyt 531 kansi tohon leimanajaksi. Me todettiin sellainen juttu, että se on ihan turha lähteä yrittää saada leimat läpi sen rajun nokan takia. Joten me pistetään tää leimanajaksi kiinni ja vaihdetaan tuo sitten seuraavaksi. Mitäs muuta? Otas. Sitten mä kävin tänään ostamassa herkkuja. Kävin Lensulta hakemassa tällaisen KL Racingin valuplenumin, mihin meillä tulee Boschin 3 tuuman sähköläppä ja sähkökaasupoliin. Sitten. Apurungon mä maalasin tosta. Ja se on etenkin vaihtu kaikki puslat. Et se olisi nyt moottori seuraavaksi vaihelaatikon kanssa tonne Inessiiviin ja sitten enää jäljellä kuin loput. Kuukauden päästä olla sutimassa heurekalla. Näitä näyttää. Niin. Nää tulee sitten vasta leiman jälkeen kiinni, elikkä mä en tiedä saaks näistä puhua, ne on prototyyppiä vielä. Aha. Mutta kääntöpalat. Mallia vitun järeet. vitun järeet. Painaa varmaan kilon. No siis nää on, mitä mä nyt sanon, 20 millistä levyä. Ja nää tulee sitten tonne ja ne työntää vähän alapäätä ulospäin ja tuo kääntävyyttä tosi paljon lisää ja sit voi vetää radalla hyvin. Mistä tää otit? Kaauksen keskellä. Siellä näkyy toinen. Kaauksen keskellä otan takana. Mutta seuraavaksi olisi tosiaan ideana kasata moottori loppuun, pistää vaihelaatikko ja kytkin kiinni ja tiputtaa tonne, mutta siitä tulee erikseen ihan oma video. Tää on nyt vähän tämmönen lyhyt mitä kuuluu kukkuluuruu video. Mä en oikein osaa kyllä tätä kaveraa edes puhumista, tää on vähän. Osaat. Niin. Jordaani lyhennettiin. Niin. Jordaani on lyhennetty. Siitä lähti. Tätä on M90 etupätkä, mistä me lyhennettiin. Tai mä en lyhentänyt. Mä vein tän lyhennettäväksi. Siitä on 78 milliä otettu pois. Että se mahtuu edelleen sen ton ZF:n kanssa tuolla. Elikkä hommaa on. Ensimmäisenä tai seuraava homma tässä oikeastaan on projektissa on tallin siivous. Täällä on kato. Mä pesin tän auton viimeksi kun mä olin täällä. Rakas ystävämme Markku rälläköi täällä jotain. Mitä hän rälläköi vittu? Ovipaha vielä lasikuitukittiä. Niin, rälläköi vähän lasikuitukittiä. Tää näyttää. Tää on tästä vitun valkoista paskaa kaikkea tää talli. Sitten ei oo varmaan näytetty YouTubeen edes näitä.
Mitä tuli ostettua. Onko sulla osa unboxing-video? Ei nää ollut siinä. Eli äsken uudet penkit. Tulee kesäksi. No just meikäläisen ahterille sopivat. Sieet vittu siihen lentelet tois kun... Ei. Joo. Sitten mä ostin tähän takaspoilerin, broilerin, että saadaan sitä kuuluisaa downforcea. Ettei tää auto lähde lentoon Pesämäen radalla sitten juhannuksena ja... Joo. 4 viikon päästä. Toukokuun 3. perjantaina. On 4. 4 weeks out. Niin. 4 viikon päästä pitäisi sutia Eurekalla. Tää ei varmaan ole silloin vielä katsastettu, mutta sutia pitäisi. Sitten kun tää auto saadaan leimattua, niin sen jälkeen tässä on vielä semmoista hommaa, että se kansi pitää vaihtaa, laittaa ne kääntöpalat, laittaa hydekäkkäri. Mutta ne on semmosia näppäilyhommia. Että joo. Olisiko tässä vielä jotain muuta sanottavaa? Lidli hakee kaljaa. Mä oon nykyään alkoholiton ja savuton mies. Ei. Ois pani tää, ois kasas tää auto. Älä nyt. Ei se oo selvinpäin yhtään se helpompaa Portugalissa käsin tätä laittaa. Joo, mutta mä oon nyt taas Suomessa 5 päivän ajan. Sitten mä lähden takaisin Portugaliin. Joten 2 videoa saa aikoina kuvaa, tämmönen lyhyt mitä kuuluu video ja sitten tosta koneen ja laatikon asennuksesta. Tilasin Aeromotorsilta kytkimen työsylinterin ja tollaset. Ne ei valitettavasti tullut vielä. Se on vähän semmonen pieni takaisku tähän meidän projektiin, mutta eiköhän me jotain saada aikaiseksi. Nähdään me seuraavassa videossa ja tää on nyt tämmönen unkut, tiedätkö? Ihan hyvä. Niin. Jere kun editoitu, niin laitan vaan, että mitä kuuluu kukkuluuruun. Plus uusi auto ja näin. Onkohan tässä vielä jotain muuta tehty? Ei tässä kyllä oikeastaan oo. Kirkkaat viitakot on nyt. Ai niin. Tärkeä. Tää nyt on tärkeä homma näyttää. Mulla oli ne vitun porkkana perseen reikä vilkuttas ennen, niin nyt on klearit. Vaikuttaa loppunopeuteen tosi paljon. Niin vaikuttaa. Ja sitten hammastanko tonne on vaihdettu. Sen vanhan vuotaman paskan tilalle. Tuolla se on varalla. Tuo on vaihtu pois tuolta. Joo. Ai vittu, näitä ei oo näytetty. Mä otin mun mielestä joku fiilistelyvideo, mä testasin niitä asioita kiinni kertaa. On hyvät. Täällä voidaan nytkin testaa vielä. Alustavalot. Tehdäänkö videolle testi? No tehdään videolle testi. Jos siinä on virtaa. Jossain näistä on ehkä virtaa. Täällä oli karvoja. Punainen menee miinukseen, eks jää? Syttyykö? Ujui, siellä on. Nää on kans siihen loppunopeuteen vaikuttavia tekijöitä. Joo. Ai vittu, mä tykkään tästä. Näissä oli vittu puhelinsovellus, mitä voi ohjaa noita. Niin. Kato, täällä on QR-koodi. Siitä voi asentaa vähän kiinalaisia vakoiluohjelmia sitten. Näähän nyt todennäköisesti tähän tytte kommenteissa haukkumaan nää ihan paskat, mutta tää on mun auto. Haistakaa vittu. Siis mun mielestä suomalaisen autokulttuuriin pitäisi tuoda takas alustavalot ja ihan vitun läskit korisarjat jossain paskoissa etuveto-autoissa. 2000-luvun alun tyyli takaisin. SGS:n kuitusarja. Se on sit season 3. Juu. Se ei oo tän seasonin aika. Bring back Pokemon. Pokemon korisarja. Joo. Mutta se on sellainen, että kiitos ja kuittaus ja näemme seuraavassa videossa. Cut.